Jiri Koski ja Helsingistä. 22-20. Maalivahti ja numero 1. Toppari ja numero 2. No, mä osaan Topille vaan sanoa, että Topiitto ja tämmöset. No, meikä vois Tirin puolesta sanoa, että Chichi. No, mees aika lyhyesti tossa tuli aikaisemmista buffa. Totta, ehkä yllättää, mutta Ronaldinho. Chelsea. KTP ja Arsenal. Ensimmäinen nuorten maaottelu ja debyytti KTP:ssä varmaan päällimmäisenä mielessä. Varmaan ensimmäinen Veikkausliigapeli. No, noi viime vuoden tippuminen tulee ainakin päällimmäisenä mielessä erittäin raskas tapa. No itsellä varmaan on ollut huono hetki enemmänkin, potkinut palusta ohi sun muuta. Veikkaan, että ne lukeutuu aika hyvin joukkoon. No itellä on varmaan silloin, kun mä asuin ulkomailla taivaassa skirillä. Silloin potki ekaa kertaa palloa, niin se on ensimmäinen muisto. Kyllä mulla varmaan pihapelit isoveljen ja sen kavereitten kanssa on ensimmäinen muisto. No itse ainakin voin sanoa, että suvun jatkumo ja isoveli ja jalanjäljissä siinä. Mulla ei ollut kyllä mitään haittaa tuossa, että suku olisi osallistunut tähän. Itse katsoin, että maalivahin hommat on sen verran helpon näköistä urheilua, että kannatti lähteä siihen hommaan. No, toivottavasti varmaan jossain koulussa tällä hetkellä olisi. Nyt ollaan tässä. No. Pummisi fyrkkaa jos. No, itellä kuuluu 4 siskoa, äiti, isä, muutamia koiria ja kissa ja niin edespäin. Joo, elikkä mulla on äiti, isä ja isosisko ja isoveli. Itse totta kai vanhempia, niin aika helppo sanoa aina. Joitakin maalivahtia totta kai katoa aina ylöspäin. Normaalia. No joo, itse komppaan Jiriä kyllä. Perhe ja ylipäätään sellaiset ihmiset, jotka saa nauttia joka hetkessä, niin niitä katsoo aina ylöspäin. Nälkäisenä olemista. Kuulostaa kyllä vähän muulta. Ehkä mä sanoisin samaa, että nälkäisenä olla, niin se pitää paikkaa. Nyt otan ainakin pizzan ja lasin vettä. Iltapäivällä vielä reenin, lasin vettä tähän mennä. No itse varmaan ottaisin joku tupla mega-ateria tähän. Olis oma mun normaali.
Olutta yleensä. 1-24. No, koen ainakin itse, että sosiaalinen ja helposti lähestyttävä ihminen, niin ne on semmosia asioita. No mäkin ehkä pidän tosta melko helposti. Pystyn tulla juttuun ihmisten kanssa. Semmonen, aika rauhallinen ihminen lopulta. Semmonen. Ehkä itse pidän sitä. Tätä. Väärin syöntiä, että jos osaisi syödä vähän paremmin, niin voisi olla vähän parempi urheilija sitten myös. Ehkä se on kehitetty. Joo, ehkä ruokatottumukset vois olla itselläkin vähän paremmat joskus. No, 10 kiloa lisää lihasta ja 5 senttiä pituutta. Sä ajattelit, että oli jalkapalloa. Mä ajattelin vähän tämmöinen. Ehkä vähän semmoista tunteiden hallintaa tämmöistä, että pystyisi jalkapallopelissä sitten vähän paremmin painealla suoriutumaan ja näin. No harvoin tulee suututtua tai jos suutun, niin en näytä sitä ulospäin. Että sitten ehkä enemmän on hiljaa, että harvoin purkaan ehkä ulospäin. Mäkin ehkä aloitan vielä mykkän kohdusiin. En vaan sitten puhu kenellekään. Jos oikein ikävä, niin sitten ruvetaan vähän riemumaan. Tää aika hyvä. No kyllä varmaan semmoinen pikkusuuttuminen viime treeneissä. Aina semmoisia pieniä, mutta ei mitään isompaa. Ihan normaali juttu. No itse varmaan sanoisin, että jaksi pelin jälkeen, niin niitä enää oli aika kuuma näköinen. Siinä muutama pullo meni rikki. No tykkää käydä kavereitten kanssa syömässä ja kahvilla ja viettää muutenkin aikaa. Et ei mitään sen kummallisempaa. Et yleensä näissä samoissa merkeissä ollaan silloinkin, että ruoka maistuu ja kahvi on hyvä. No itse ehkä. Pelaan pleikkaria, luen kirjoja. Mä ehkä oon vähän mä yksin sitten taas topiin verrattuna. Kyllä totta kai käyn syömässä kavereiden kanssa. En oo mä ehkä yksin. No varmaan ihan ekaksi muutaman 10 sekuntia tuijottelee seinää ja yrittää niinku herätä siihen päivään. Tajutaan, että nyt niinku pitäis alkaa toimimaan. Kai se vähän semmonen pikku herättely aina siinä alussa. Vähän huono heräämään. Itse yleensä ehkä vaan jatkan nukkumista. Kirja. Mulla on yksi kirjoitus. Mä en pidä lukemisesta. Se on ehkä tapa, johon mä oon tottunut vasta myöhemmin. Se on semmoinen, se on mulle oikein iso asia. Sanon peitto. Nukkuminen on tärkeetä ja se on mukavaa puuhaa. En halunnut sanoa kännykkäni. Mietin niin. Mieluummin peitto, se on hyvä, tärkeä. Totta. Meikäläinen tunnetaan myös koripallokentillä Kotkan Kobena. Että mitä? No mua ei tunneta Shaquille O'Nealina, mutta ehkä. Niin. No ehkä se mitä ne on, aika taiteellinen ihminen. Tykkään piirellä, tykkään tämmösiä asioita, joita harva ehkä tietää. No, semmosen. Kerran ala-asteella vedettiin housut alas ja mulla oli semmoset pitkät oranssipinkit bokserit, joille sit naunettiin seuraava 3 vuotta. Se on ehkä ikävin muistaminen. Mulla tulee ehkä mieleen, oli joskus koulujen välissä uimakilpailu, sitten siinä niin
Eihän mulla ollut pelisorsit jalassa, hyppäsin siitä niin altaaseen, niin nekin vähän valahti siitä. Täkkiin housut takas ylös ja matka jatkuu. Ei mitään, kiitos kun olette Sanko joukkoon käynyt kannustaa meitä ja tulkaa nyt vielä sunnuntain Keravalle ja Mikkeli ja sitten toivottavasti kaksi peliä lisää. Että ei mitään, iso kiitos teille kaikille, ketkä olette jaksanut käydä katsoa matseja pitää ääntä, että se kyllä auttaa meitä. Joo, iso kiitos, että olet tullut katsoa matseja ja paljon auttaa meitä paljon. Paljon jengi kannattamassa. Nyt olisi viimeiset tärkeät pelit, niin tervetuloa katsomaan ja huutakaa kunnolla. Mäkin tiedetään sitten, että olette siellä.